Nykyään olet reservin luutnantti, pitääkö paikkansa? Pitää paikkansa. Mä kävin varusmiespalvelukseni silloisessa Savon prikaatissa ja sen ensimmäisessä jääkärikomppaniassa. Tarkoittaa, että ne fillaroitiin paljon. Ja RUK:ssa olin oppilaskunnan hallituksen jäsen nuorimpana jäsenenä ja toimin RUK:n oppilaskunnan lehden Sohlon päätoimittajana. Olin ajatellut ryhtyä journalistiksi. Silloisen työkaverini tai asevelini Pekka Virolaisen kanssa me sovittiin, että meistä tulee aikanaan taistelijapari myöskin talousjournalismissa, eli musta tulee Kauppalehden päätoimittaja ja Pekasta tulee Kauppalehden toimituspäällikkö. No niin. Riina Nevalainen voi nukkua yössä rauhassa, että en ole hakemassa Kauppalehden päätoimittajapaikkaa kaikista huolimatta.